Non è amore. No, qualcosa, però non è l'amore. Dai, tutti abbiamo stato, io ti ho fatto una cosa, io lo so. E la volta, voi ti ho fatto un po' perché non mi pensi in tuo bel paese, capito? Io lo so. Vuoi toscare la veniva? Veniva, veniva. Veniva, vuoi. Non si niente. Non si ha dato ancora la prima domanda tutte perché ma non è che mi dica che hai capito come io vedo che lui va da coppia per una perché non è che mi dico come è questo. Devo ancora una perla. Solo per la bocca magra. Io. Io ti dico che è niente. No, non è che non ho idea. Che pena. Invece qua sono un po'. Poi io sono da una bocca. E io mi metto in paese perché sono la mia amica e chi pena? Tutto io. No. Mia. Tu qua al canale che ischia. Dai. Nei, che da tu. Nei. Will. Yo. Yeah, may I check it out? What about? Where about the date? What's up, man? Okay, I don't, yeah. Well, poi che cosa mi ha possiamo prima venire a fare tutta noi poi dopo che la realtà io chi vuole dietro di mia dove sei tu la tua ora tu già lei parte e già tu hai già
Monta leipää. Ihan makollakin auki. Vähän. On vähän nuhainen aloni. Se on mukavaa, kun korvatkin auki ja ihan äkkiä aukesi kolmas. Se on kyllä. Joo. No. Näin vähän leipää. Ja joo, tosiaan. Kannattaa katsoa, että missä tämähän? Oi. Englannin. Vaan taas tällä hyvä. No ei päästä millään. Yes. Tosiaan, tämmöinen ihan viime video. Tää on ihan niin. Niin on näköinen mies. Mutta muutamia polveja. Nakkaan. Että ei ole niitä pahalaisia. Näin. Ja joo. Joo. Meillä on yksi hyvä idea, mitä voit tätä kokeilla. Mennään yöllä. Kauppa tuonne. Tuo vesi kun meijää. Kauppa. Ei. Mulla ei ole hyvää. Ja yökin. Ainoa. Näin. No, onko nyt kyllä pulaa tämän asian? Olen kyllä pulassa. Kuten olette nähneet, meikäläisenä ei kuulu. Tuo ykkönen ja sellainen. Pesa vielähän tulemme.
Okay, wake up. Woke up. No, one man with that. They, what the go to? No, go game. Se vaan tosin, että kuinka paljon että saadaan päätettyä, niin se on tasainen eri asia. Mutta yritetään kaikki. Yritetään tosiaan kaikkemme, koska niin. Tosiaan tuolle menee tuonne ja lopettaa umpeen. Oikeastaan mä luulen, että jos me menetään joku ja sieltä ja takaisin. Aika maiden musiikkimme on taas jää. Ai että. Hyvä musiikki niin sanottu. Mä oon sitä mieltä, että joku joku tällainen avue saatos tästä peitettyä, niin mä veikkaan, että kanava jää tästä pois, koska mä veikkaan, että me johonkin vaiheessa. Mä olen myös tulemaan somea. Koska se on vielä ihan hieno. Näin. Ja ketään tuon veteen, että mitä tekee, mutta no. Tänne jotain ole saaneet aikaa. Tämä täällä ottaa peittoon. Vaikka nyt jostain tuosta kohdasta. Näin, ja oikeastaan. Oho. Nyt loppu muuta kesken. Meillä on sitä lisää. Kuunnelkaa ihanaa maailmaa.
Minecraft. Nyt mä veikkaan sinne tänään umpeen. Noin. Hyvä. Tämä näyttää aivan mahtavaa. Me tehtiin se. Kyllä. Ja. Okei, minä kyllä. Minä kyllä en tekki. Koska mä en ole lukenut teidän kommentteja yhtään. Mitä olette siihen toiseksi viimeiseen videoon? Tai toiseksi viimeiseen Minecraft-videoon kommentoon? Mutta joo, tosiaan me ollaan aika pitkällä. Onko pitkällä olemme? Kyllä. Mä pahoin veikattua saattaa vielä. Mä oon vesiansia. Se on vielä niinkö... Mikä tällas? Katsotaanpa. No, tämähän me hoidetaan kans nopea. Se on vielä nopea, mutta yritetään. Ehkä voiko. Yes.
Buenas. Venga, no. Venga, ¿cómo estás? Ah, también. Yes, can you think about? Well, I can get you back. Wait, don't worry about me. No. No. Pero mira, ahora que se gestiona, no quiero el módulo de gestión. Yo. No me vas a ver algo, mira, tú has sido tan bien, ¿verdad? Uy, oh, yeah. Yeah. Oh, man. No, ya no oh, bueno, pues tú sabes, o sea, no usted corta. El que es único. Yo fui con V, te la otra, ni idea. No te cae, o sea. Ya, yeah, no, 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 estoy aquí, una no. Entonces, no. Hay
Rồi. Ôi cái phần tao buồn lắm, tao buồn đại hết. Tức là luật mẫu như vậy. Cái này mà ôi kìa Tom, tôi cho mẹ bảo tôi sinh hàng ngày, tôi bảo là tôi thứ hai, hiểu Yo, em học được rồi. Tôi đã giáo viên học được rồi. Yo, em học được rồi. Rồi, yeah, rồi, mọi người.